Окей, старт. Hello. По-русски. Всем привет! Мы путешествуем с Али по Грузии. Сейчас мы в Тбилиси катаемся на канатной дороге. Сейчас мы спускаемся вниз. Мы были на горе, спускаемся в старый город. Очень красиво. Тбилиси очень красивый город. Горы, река, старый город, мост. Немножко жарко, но все равно очень хорошо. Terve kaikille. Tänään ollaan Katian kanssa täällä Tbilisissä, Georgian pääkaupungissa. Tässä on, kuten näette, tosi hyvä ja kaunis maisema. Ja nyt lämpötila on noin 30 astetta. Vähän kuuma, mutta ihan hyvä. Täällä vuoristolla oli vähän viileämpi ilma. Mutta kaupunki on tosi kaunista ja tässä on se joki, se on Matvarin niminen ja turkin kielellä on Kuran nimi. Mutta on tosi kaunis kaupunki ja ruoka on halpaa ja myös kulkuvälineet, eli se bussi ja taksi, ne on tosi halpoja ja myös ihmisiä ovat tosi ystävällisiä. Hei hei!